Tervehdys Kajaanin kristillisestä kasvatuksesta ja Rauhonmajatalosta. Olen Evelin Hynynen. Meidän maassa on vuosi vuoden perään, jotenkin alueen perään, yhä enemmän otettu Jumalaa pois. Mutta mitä on tullut tilalle? Alun perin meidän valtiovalta 1918 itsenäisyyden julistuksen aikaan oli hyvin vahvasti Jumalaan turvaava. Jumala on pilinnamme ja vahva turva aina. Laulettiin ensimmäisessä itsenäisyysjuhlassa. Jumalan puoleen käännyttiin rukouksin myös valtiovallan taholta. Koulut ja opettajan koulutus oli hyvin vahvasti sitä, että meidän kuuluu olla kansankynttilöitä. Meidän kuuluu tuoda Jumalan turva, Jumalan lainalaisuudet lastemme tietoon niin, että he voivat valita elämässään Jumalan mielenmukaisia valintoja, niin että he tietävät, mikä on Jumalan tahto. Joka sunnuntai pyhäkoulut täyttivät koko maan. Pienissä kylissä, suurissa kaupungeissa, kaikkialla lapset kokoontuivat pyhäkouluihin oppimaan Jumalasta. Kouluissa, kodeissa, pyhäkouluissa, seurakunnissa rukoiltiin. Rukous oli osa arkea. Jumalalle ylistystä tuovat virret, hengelliset laulut olivat osa arkea suurella osalla Suomen kansaa. Sairaaloissa aloitettiin hengellisellä laululla ja rukouksella päivät. Tuotiin se mahdollisuus ääneen, että Jumala on meidän turvamme. Onpa mikä tahansa vaiva, onpa mikä tahansa sairaus, onpa lähdön hetken aika pois tästä ajasta, niin Jumala on turvamme. Me emme ole yksin. Lähimmäisen rakkaus oli se, jota opetettiin kaikkialla. Opetettiin, että se mitä toivot sinulle tehtävän, niin tee se toisille. Ja niin huolehdittiin toisistamme ja aivan eri tavalla pidettiin yhtä. Ja kun näistä arvoista, Jumalan tuomasta turvasta, pitkälti niin kuin vasemmiston aloitteesta lähdettiin lipsumaan. Mitä alkoi tulla tilalle? Itsekkyys, materialismi, väkivalta, perheiden pahoinvointi, alkoholismin laajentuminen, huumeongelmat, yksinäisyys, itsemurhat, itsetuhoisuuden lisääntyminen, korruptio. Ei enää ajetakaan yhteistä etua. Ei meidän maan, meidän kansan, meidän kaupungin, meidän kylän, meidän perheen etua, vaan omaa itsekästä etua, joskus ja aika useinkin keinoja kaihtamatta. Toisen omaisuuden kunnioittaminen on vähentynyt. Varastaminen
toisen asioiden rikkominen lisääntynyt. Kouluampuminen. Poliisin mukaan uhkauksia kouluampumisista tulee säännöllisesti. Ja olemme joutuneet myös Suomessa näkemään jotain sellaista, mitä me ei olisi koskaan uskottu tässä maassa tulevan kristittyssä maassa. Maassa, jossa kaikki alkoi hyvin vahvasti kristillisten arvojen pohjalta. Pieni lapsi, jonka kuuluisi saada elää turvassa omassa kodissaan ja nauttia lapsuudestaan. Nauttia siitä, että hänellä on isä ja äiti, jotka häntä rakastaa. Hänellä on ehkä sisaruksia tai kavereita, joiden kanssa voi viettää aikaa, pelata pelejä, leikkiä, iloita lapsuudesta, elää täysin turvassa ja suojassa, kokea, että on rakastettu. Tällainen lapsi, miten kauan onkaan miettinyt tuhoavia ajatuksia mielessään ennen toteuttamista. Päämäärätietoisesti hankkinut aseen. Vain yksi ajatus mielessään, tappaa. Se kertoo, että meidän maassa voidaan todella huonosti. Lapsi, jonka kuuluisi saada elää täysin jotenkin onnellisessa kuvussa, suojassa, turvassa, saa kokea, että kaikki on hyvin ja hänestä pidetään huolta. Hän ei ole yksinäinen. Häntä ei kiusata, vaan häntä rakastetaan. Ja jos mitä tulee, niin kuin aina lasten kesken tulee monenlaista pientä kähinää, niin on turvallisia aikuisia, jotka puuttuvat asiaan heti. Lapsi saa kokea, että minulla on niitä, joiden puoleen voin kääntyä, jotka turvaavat ja suojaavat minun arkeani. Enkä tarvitse edes tietää pahoista asioista, puhumattakaan, että suunnittelisin niitä ja puhumattakaan, että toteuttaisin jotain toisten tappamista. Kun Jumala otetaan pois tilalle, ei koskaan jää tyhjiötä. Kun Jumala on systemaattisesti nyt viety meidän koululaitoksesta pois, niin alkaa tapahtua samoja asioita, mitä Amerikassa alkoi sen jälkeen, kun Jumala otettiin kouluista pois. Kun kouluista otettiin rukoukset, hengelliset laulut ja Raamatun opetus pois, Yhdysvalloissa alkoi kouluampumiset, rajut väkivallat, itsetuhoisuus lasten keskuudessa. Nyt meillä on sama. Meidän koululaitoksessa on todella vääriin valintoihin lähdetty. Se, mikä on lapsille kaikkein suurin turva ja suoja, on riistetty heiltä ja annettu tilalle muun muassa itämaiset uskonnot, joogat, mindfulnessit. Ja sitä kautta ne epäjumalat, jotka ei koskaan tuo lapselle turvaa ja rauhaa, vaan vain ihmisen yrittämisen ja suorituskeskeisyyden, eikä kukaan ihminen ole niiden kautta onnellinen. Kun taas Jumala on luvannut autuuden, ylionnellisuuden ja oman rauhansa sydämiin niille, jotka häneen turvaavat. Minusta psalmissa 37 on tosi hyvin kuvattu tätä, mitä on, kun lähdetään valitsemaan sellaista tietä, jossa Jumala otetaan pois. Ja mitä on, kun Jumala pidetään elämässä mukana.
miten väärin tekeminen ja vanhurskaus ovat toistensa vastakohtia. Ja tässä on neuvoa meille suomalaisille. Älä vihastu pahojen tähden, älä kadehdi väärintekijöitä, sillä hetkessä heidät niitetään pois kuin heinä ja he lakastuvat kuin vihreä ruoho. Luota Herraan ja tee hyvää. Asu maassa ja noudata totuutta. Olkoon ilosi Herrassa, niin hän antaa sinulle, mitä sydämesi pyytää. Anna tiesi Herran haltuun ja luota häneen, niin hän sen tekee. Hän tuo esiin vanhurskautesi kuin valon ja oikeutesi kuin keskipäivän. Hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Älä vihastu siihen, joka menestyy tiellään, miehen, joka juonia punoo. Jätä pois viha ja hylkää kiukku. Älä kanna kaunaa, se on vain pahaksi, sillä pahat hävitetään. Mutta ne, jotka Herraan odottavat, perivät maan. Vielä vähän aikaa, niin jumalatonta ei enää ole. Kun katsot hänen asuinpaikkaansa, hän on poissa. Mutta nöyrät perivät maan ja nauttivat rauhan runsaudesta. Jumalaton juonii vanhurskaille pahaa ja kiristelee hänelle hampaitaan. Mutta Herra nauraa jumalattomalle, koska hän näkee hänen päiviensä tulevan. Jumalattomat ovat paljastuneet miekkansa, jännittäneet jousensa kaataakseen kurjan ja köyhän, teurastaakseen ne, jotka kulkevat oikeaa tietä. Mutta heidän miekkansa osuu heidän omaan sydämeensä. Ja heidän jousensa särjetään. Parempi se vähä, mikä vanhurskalla on, kuin monen jumalattoman rikkaus. Sillä jumalattomien käsivarret murretaan, mutta Herra tukee vanhurskasta. Herra tuntee nuhteettomien päivät ja heidän perintönsä pysyy ikuisesti. Pahana aikana he eivät joudu häpeään ja nälänpäivänä he ovat kylläisiä. Mutta jumalattomat hukkuvat ja Herran viholliset ovat kuin niittyjen koreus. He katoavat. Kuin savu he katoavat. Jumalaton ottaa lainan eikä maksa takaisin, mutta vanhurskas on armahtava ja antelias. Ne, joita Herra siunaa, perivät maan, mutta ne, jotka hän kiroaa, revitään juurineen maasta. Herra ohjaa sen miehen askelia, jonka tie on hänelle mieluinen. Jos hän lankeaa, ei hän sorru maahan, sillä Herra tukee häntä kädellään. Olen ollut nuori ja tullut vanhaksi, mutta en ole nähnyt vanhurskasta hylättynä, enkä hänen lapsiaan kerjäämässä leipää. Aina hän armahtaa ja antaa lainaksi ja hänen jälkeläisensä ovat siunaukseksi. Karta pahaa ja tee hyvää, niin saat asua maassasi ikuisesti. Sillä Herra rakastaa oikeutta eikä hylkää hurskaitaan. Heidän varjellaan ikuisesti, mutta jumalattomien jälkeläiset hävitetään. Vanhurskaat perivät maan ja asuvat siinä ikuisesti. Vanhurskaan suu lausuu viisautta ja hänen kielensä puhuu oikeutta. Hänen Jumalansa laki on hänen sydämessään, hänen askeleensa eivät horju. Jumalaton väijyy vanhurskasta ja etsii tilaisuutta tappaakseen hänet. Mutta Herra ei jätä vanhurskasta hänen käsinsä, eikä julista vanhurskasta syylliseksi, kun tämä on tuomittavana. Odota Herraa ja kulje aina hänen tietään, niin hän korottaa
sinut. Ja sinä saat periä maan ja nähdä, kuinka jumalattomat hävitetään. Minä näin jumalattoman, väkivaltaisen, levittäytyneenä kuin paikoilleen juurtunut viheriöivä puu. Mutta hän meni pois, eikä häntä enää ollut. Minä etsin häntä, enkä häntä löytänyt. Tarkkaan nuhteetonta ja katso rehellistä. Rauhan miehellä on tulevaisuus. Kaikki pahantekijät tuhoutuvat jumalattomien loppuna on perikato, mutta vanhurskauden pelastus tulee Herralta. Hän on heidän turvansa ahdingon aikana. Herra auttaa heitä ja vapauttaa heidät, vapauttaa jumalattomista ja pelastaa heidät, sillä he turvaavat Herraan. Jumalalla on aina hyvät suunnitelmat. Hän ei ole koskaan leväperäinen. Mitä hän lupaa, sen hän tekee. Jumala on varmistanut meidän kansalle ja koko länsimaille myös vastauksen. Vaikka nyt tuntuu, että sieluvihollinen on omien joukkojensa kautta tuonut erilaisia myrkyttäviä asioita yhteiskuntaan ja ihan yksilöelämään. Paljon asioita, jotka tuovat tuhoa, koska varas ei ole tullut muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Mutta Jeesus on tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Kaikki se myrkyllisyys, kaikki se myrkkykäärmeen lumo, mitä vihollinen tuo jotenkin kauniisiin vaaleanpunaisiin paketteihin kätkettynä, niin ne näyttävät ensin houkuttelevilta ja hyviltä vihollisen tuomat jutut, mutta ne sisältävät aina sen myrkkykäärmeen piston, niin että ihminen alkaa tuhoutua sisältä ja alkaa tulla hedelmää, joka ei ole hyvää hedelmää. Vihollinen haluaa tuhota perheet, kaupungit, valtiot, kaiken. Hän ei voi sietää elämää. Hän ei voi sietää rauhaa, eikä onnellisuutta, eikä terveyttä. Hän tekee kaikkensa viedäkseen ne. Mutta jo Vanhassa testamentissa meillä on mieletön esimerkki siitä, mitä tapahtuu vihollisen myrkkykäärmeille ja niiden vaikutuksille, kun Jumala valmistaa pelastuksen Jeesuksessa. Kun ihminen alkaa valita jumalattomuutta tai kansa, niin kuin meillä nyt on Suomessa paljon tapahtunut, niin kansa ja ihmiset alkaa olla myös jumalakielteisiä ja puhua niin kuin Jumalaa vastaan ja hengellisiä johtajia vastaan. Ja sen jälkeen Jumala aina sallii vihollisen iskeä omilla myrkkykäärmeillään ja tuoda tuhoa ja myös kuolemaa. Mutta kun ihmiset kääntyvät, niin siihen on aina sama vastaus, mikä oli jo Vanhassa testamentissa, koska Jumala on rakkaus. Hän on armahtavainen, laupias ja hyvä Jumala. Hän ei koskaan käännä selkäänsä siltä, joka tekee parannuksen, joka huutaa avuksi Herran nimeä. Ja näin täällä sanotaan, kun kansa kävi matkalla kärsimättömäksi ja puhui Jumalaa ja Moosesta vastaan. Minkä tähden te johdatitte meidät pois Egyptistä kuolemaan autiomaassa? Eihän täällä ole leipää eikä vettä. Ja me olemme
kyllästyneet tähän kelvottomaan ruokaan. Silloin Herra lähetti kansan sekaan myrkkykäärmeitä, jotka purivat kansaa ja suuri joukko israelilaisia kuoli. Ja silloin israelilaiset tulivat Mooseksen luo ja sanoivat, me teimme syntiä, kun puhuimme Herraa ja sinua vastaan. Rukoile Herraa, että hän poistaisi käärmeet meidän kimpustamme. Mooses rukoili kansan puolesta. Herra sanoi Moosekselle, tee myrkkykäärme ja pane se tangon päähän. Kuka tahansa pureman saanut, joka katsoo siihen, jää eloon. Ja Mooses teki vaskisen käärmeen ja pani sen tangon päähän. Ja kun käärmeet purivat jotakuta ja tämä katsoi vaskikäärmeeseen, hän jäi eloon. Jeesus on meidän vaskikäärmeemme. Hänet nostettiin tangon päähän ristinpuulle. Ja joka ikinen joutuu tässä maailmassa kokemaan sen, että sielun vihollinen, joka vihaa meidän sieluamme, vihaa meidän elämäämme, vihaa ennen kaikkea sitä, että me pääsisimme taivaan kotiin. Hän haluaa kaikki mukaansa helvettiin. Niin sieluvihollinen myrkyttää meitä omilla myrkyillään eri tavoin. Mutta aina kun ihminen sanoo, me teimme syntiä Herraa vastaan ja myös monesti ihmisiä vastaan. Ja kun kääntyy pahoilta teiltään, niin aina toimii sama vastaus, kun katsoo Jeesukseen. Niin saa elää. Jumala antaa anteeksi synnit. Jumala antaa anteeksi rikkomukset Jumalaa vastaan, ihmisiä vastaan. Jumala näkee vain poikansa Jeesuksen silloin. Ja Jeesuksen elämä puhuu Jumalalle, että se on täytetty. Minä kannoin ristinpuulla kaikki synnit ja kaikki sairaudet. Ja se, joka katsoo Jeesukseen, ottaa Jeesuksen sydämeensä, kääntyy pahoilta teiltään, saa nähdä todeksi sen, että on vanhurskaksi, syyttömäksi julistettu, niin kuin tuossa psalmissa 37 oli. Saa elää vanhurskasta elämää. Ja koko maailman kaikkeuden luoja, pyhä kaikkivaltias Jumala, näkee silloin syyttömänä. Se syy on laitettu Jeesuksen päälle. Synnit on laitettu Jeesuksen päälle. Rikkomukset on laitettu Jeesuksen päälle. Sairaudet on laitettu Jeesuksen päälle. Jumala näkee pyhänä ja puhtaana, vanhurskaana, jota hän haluaa armahtaa, tukea, vahvistaa ja rohkaista. Jos et tunne vielä Herraa, etkä ole ottanut Jeesusta sydämeesi, niin tänään sulla on mahdollisuus tehdä se. Sano, että olet tehnyt syntiä ja haluat kääntyä pahoilta teiltäsi. Pyydä Jumalaa antamaan sinun syntisi anteeksi Jeesuksen tähden, koska Jeesus on ne kantanut ristillä. Pyydät Jeesus saa ottaa hallintavallan sun elämässäsi. Lähde seuraamaan sitä, mitä Jeesus on esimerkillään osoittanut tässä pyhässä kirjassa. Pyydä Pyhän Hengen voimaa antamaan sinulle kyvyn elää Jumalan mielen mukaista elämää. Niin, että sinä et tarvitse jatkaa jumalatonta toimintatapaa, vaan saat elää vanhurskauden elämää ja tuottaa vanhurskauden satoa
ja elää iankaikkisesti Herran voimassa ja väkevyydessä. Jumala on tarkoittanut sinulle hyvän osan. Katso Jeesukseen, valitse hänet sydämesi Herraksi ja hän saattaa omalla voimallaan sinussa hyvän työn päätökseen. Hän sinussa vahvistaa sinua tekemään asioita niin kuin ne on Jumalan silmissä oikein. Hän sinussa antaa viisauden valita oikein. Hän sinussa vahvistaa sinun perintöosuutesi, vahvistaa sinun jälkeläistesi osalta vanhurskauden. Sinä saat tehdä hyvän kylvön. Sinä, sinun perhekuntasi, sinun naapurustosi, sinun kaupunkisi, sinun maasi alkaa kukoistaa, kun Herra antaa siihen vanhurskauden sateen. Kun Herra antaa siihen hänen lakinsa, hänen lainalaisuutensa, jotka ovat aina elämän puolella. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Sinä, joka olet nähnyt koko sen historian, mitä Suomessa on tapahtunut, miten sinut on laitettu pala palalta pois. Isä Jeesuksen nimessä mä anon sitä armoa, että me yksilöinä, mutta myös koululaitoksena, sairaaloina, oppilaitoksina, seurakuntina saamme nostaa sinut sille paikalle, mihin sinä kuulut, Herraksi, kaiken yläpuolella olevaksi, lain ohjeistuksen neuvon antajaksi. Anna se armo, että meidän kansa ja me yksilöinä voimme nöyrtyä sinun pyhien kasvojesi edessä. Tehdä parannusta kaikesta siitä, millä me olemme rikkoneet sinua vastaan. Ja kääntää sydämemme sinun puoleesi, katsomaan vaskikäärmettä, katsomaan Jeesusta Kristusta Golgatan Herrana, joka voitti kuoleman, voitti sairauden, voitti synnin, voitti kaiken pahuuden vallan ja voiman ja mahdollisti meille kuolemansa kautta elämän. Avaa meidän sydän käsittämään se valtava rikkaus, mikä meillä on Jeesuksessa ja sinun perintöosuudessasi isän lapsina. Avaa meidän mieli käsittämään, miten suuri sinä olet, miten suuri on sinun rakkautesi, miten väkevä sinä olet, miten sä tahdot antaa suojan niin yksilöille, perheille kuin koko maalle. Miten sinun tahto on hyvä meitä kohtaan. Anna meille voima taistella tämän kaiken hyvän lisääntymisen eteen meidän maassamme. Taistella paha vastaan, joka riistää meiltä lapset, nuoret, perheet ja koko valtion. Jeesuksen nimessä tulkoon erityinen siunauksen aika meidän maahamme. Isä, armahda meidän maatamme. Ja me kiitetään jo niistä, jotka ovat heränneet. Me kiitetään kaikista niistä, jotka jo ovat löytäneet Jeesus sinut sydämensä. Me kiitetään niistä nuorista miehistä, jotka ovat lähteneet tutkimusten mukaan nyt etsimään erityisen paljon Suomessa sinua, Herra, kaikkivaltias Jumala. Me anomme tähän maahan sellaista herätyksen aikaa, että ihmiset kodeissaan etsivät Herraa, lapset kodeissaan etsivät Herraa, kouluissa
puhutaan sinun sanasi niin kuin se on kirjoitettu. Oppilaitoksissa puhutaan sinun sanasi niin kuin se on kirjoitettu. Armeijoissa puhutaan sinun sanasi niin kuin se on kirjoitettu. Kaikissa hengellisissä kodeissa, seurakunnissa puhutaan sinun sanasi niin kuin se on kirjoitettu. Ja että sinä saat avata ihmisten sydämet ja löytää. Että ihminen saa löytää sinut Jeesuksen nimessä. Tulkoon sinun siunauksesi jälleen meidän maahan ja tehköön tämän maan eläväksi. Kaikki tämä pahuus, mikä on lisääntynyt meidän maassa. Alkakoon vaan murentumalla murentua. Tulkoon tilalle ne rakenteet, jotka Herra sinä voimallasi, sanallasi, hyvyydelläsi ja rakkaudellasi rakennat tähän maahan. Herra, siunatkoon sinua Suomi ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Olet tänään siunattu, sinä ja sinun perhekuntasi, sinun läheisesi ja rakkaasi. Noin 300 ohjelmaa on jo kantamassa hedelmää. Laita itsesi likoon uusien ohjelmien tuotantoon Kajaanin kristillisen kasvatuksen kautta tilinumerolle FI 72 46 00 00 10 58 75 54 viitenumerolla 4679 tai soita numeroon 06 00 11 770 10 € hinnalla. Siunausta päivääsi.